prebiootit ovat terveyttä edistäviä, hitaasti imeytyviä tai imeytymättömiä hiilihydraatteja ravinnossamme. Tavallisia prebiootteja on esimerkiksi sikurissa ja sipulissa esiintyvä fruktooliikosakkariidi, mutta prebiootteja ovat myöskin ksylitoli, joilla voidaan edistää hampaiden terveyttä, tai laktuloosi, jolla voidaan säädellä ruoansulatuskanavan toimintaa. Joillakin prebiooteilla on jopa Euroopan elintarvikeviraston hyväksymä virallinen terveysväittämä, eli pakkauksessa saa kertoa, että prebiootti esimerkiksi hallitsee ummetusta, helpottaa ummetusta tai lievittää liian vilkasta vatsan toimintaa. Prebiootteja löytyy useista mehuista, hapanmaitotuotteista, kekseistä ja jopa leivästä. Eli niitä löytyy monesta tavanomaisesta ruokavaliosta. Kannattaa katsella virallista terveysväittämää pakkauksesta.